järvikala-arvostus tällä hetkellä on kohtuullisen hyvä ja nousussa. Ihmiset on havainneet, että järvikala on eettistä ja ekologista ravintoa ja myöskin erittäin terveellistä ravintoa. Mutta se järvikalan arvostus voisi olla parempikin ja sen takia ollaan aloitettu tämä lähikalan arvoketjun kehittämishanke. No, järvikala on aina tietenkin ekologisin vaihtoehto. Toki se on usein myöskin hyvin puhdas ravinnon lähde ja se myöskin työllistää kotimaisia tuottajia kalajalostajia enemmän kuin muut kalat. Toki kotimainen kasvatettu kalakin on eettinen vaihtoehto. Konsti on tietenkin puhdas fakta, eli kerrotaan niistä tosiasioista, miten ne oikeasti on, koska tämä itse tuote ja toiminta täällä meidän järvillä puhuu kyllä puolestaan. Luonnonkalaan perustuva kalatalous on jatkuvasti kasvava Suomessa nimenomaan, koska kalaproteiinin kysyntä maailmalla kasvaa kaiken aikaa ja meillähän sitä riittää. Eri lajien suhteet, säällissuhteet on muuttunut paljon. Kuha on tärkein laji tällä hetkellä ihan selkeästi. Ja nyt sitten tämä särki on aika tärkeäksi muodostunut, että jonakin vuosina jopa toiseksi tärkein kala niitä käsinä tai kevinä keväinä, kun on varsinkin kalaa saanut. Tekee eettisesti ja moraalisesti oikein kalastustyötä. Mun mielestä nykyään enemmän ja enemmän hyväksyttävää. Olen ammattikalastaja pikkuhiljaa, että olen opiskellut yliopistossa kalabiologiaa ja siinä vähän niin kuin opiskelun ohessa niin rupesin kalastelemaan. Ja pikkuhiljaa hankin lisää pyydyksiä ja sitten totesin, että nämä kalat voi myydäkin ja tästä voisi saada jopa pientä toimeentuloa. Ja pikkuhiljaa muiden töiden, kesätöiden ohessa niin kuitenkin sitten kalastelin ja siitä sitten ryhdyin rengiksi vähäksi aikaa troolihommiin ja sen jälkeen tai siinä ohessa perustin sitten oman yrityksen ja lopulta sitten rupesin toimimaan itsekseni ja kalastelemaan. Pikkuhiljaa hankin kalustoa lisää ja sitten jätin oikeastaan muut hommat pois ja siirryin koko päiväiseksi kalastajaksi. Se on kyllä muuttunut paljon tässä parin viimeisen vuoden aikana. Et silloin kun me aloitettiin, niin oli kyllä tosi, kaikki oli hirveän epäileväisiä, että särkeä, että voiko sitä syödä, että eikö se ole roskakala, että se aina heitetään pois. Ja kun olit jossain kaupassa esittelemässä, niin tämä oli melkein joka toinen sano tälleen. Mutta nyt mun mielestä tässä kahden viimeisen vuoden aikana on tapahtunut paljon ja se on niin kuin, nyt ihmiset on enemmän silleen, että okei, että hienoa, että särkeä on alettu käyttää. Ja tekemään sitä, että kyllä se sillä tavalla on selkeä muutos tässä tapahtunut näiden vuosien aikana. Paljon me on tehty töitä sen eteen, että niin kuin omalta osaltamme ja tietysti muutkin tahot, että paljon on tarjottu maistiaisia, että se on ehkä ollut niin kuin paras tapa saada sitä. Ihmiset on maistanut, niin sitten on kaikki ollut kauhean yllättyneet, että aijaa, ei olisi uskonutkaan, että näin hyvää on. Että se on niin kuin tehokas tapa, mutta tietysti meilläkin on pieni yritys ja vähän resursseja, niin ei se nyt hirveätä. Mutta niin paljon on tehty sitä tässä vuosien varrella, kun on vaan pystytty. Ja sitten tietysti paljon joka paikassa nyt sitten yritetty puhua niiden särkien puolesta, että hyviä kaloja, että kokeilkaa. Sitten tietysti se, että saisi sen idean niin kuin läpi, että tätä särkeä ei tarvitse välttämättä niin kuin pelkästään leivän päällä syödä, vaan sitä voi käyttää niin kuin kaikessa ruoanlaitossa raaka-aineena, että se on niin kuin vaan valmista ja kypsää kalaa, mistä on nopea ja helppo tehdä erilaisia ruokalajeja. Että sitä mä toivoisin, että se idea menisi vielä läpi enemmän.
pitkältikin sen takia, että aika monet suomalaiset järvikalat on alihyödynnettyjä, eli meillä on luonnonresurssi, joka on käyttämätön, joka menee tavallaan hukkaan, että minkä takia me tuotettaisiin ruokaa viljelemällä tai tuottamalla muualta päin maailmaa, että me voidaan kerätä se Suomen luonnosta. No, kohtuullisen hyvä täällä. On kalaa aika paljon, mutta tietysti se, että sen saaminen markkinoille vaatii tosi paljon työtä ja on haasteellista monta kertaa, mutta suomalaiset tykkää syödä kalaa ja ehkä asenteet on nyt muuttunut siihen suuntaan, että syödään muutakin kuin lohta, että siinä mielessä luonnon kala nostaa päätään.